Kilpi sydän soi jälleen kesäkuussa. Kuopion kaupungin orkesterin tähtisolistena Marko Hietala ja Marjukka Teppo. Nähdään Kuopion musiikkikeskuksessa. Morjesta, Marko täällä, kuten naamasta näkyy. Tulin tuossa just vähän aikaa sitten Japanista ja Venäjän kautta tänne takaisin kotoa Kuopioon. Täällä tuntuu olla oikein hyvät kesäkelit. Kehottaisinkin tulemaan sitten tuonne musakeskukselle silloin 5. päivä tsekkaamaan sen Kilpisydän konsertin, koska sielläkin on varmasti kesäinen ja hyvä meno.